No niin, morjesta vaan kaikille. Lähdetään tosissaan noin komppipaketit tossa availemaan. Ihan älyttömästi ei vaan yksinkertaisesti ehtinyt pelata. Siellä on Suteri, Pavelski, John Carlsoni, Trocekki ja Hellebuck. En usko, että oikein toi Evosetti olisi vörtti tällä viikolla. Koska, siellä on pari 90 ja 92, ja maalivahdithan tässä pelissä nyt ei tunnetusti niin älyttömiä maksa. Ja sitten Tomas Tatar sai siitä aika pirun nätistä rankkarista sitten prime timein, siellä on viikon joukkuetta. Sitten on vielä näitä All Stars lippulappuja. Ties Box lähdetään katsomaan, eli meillä on näitä nyt sitten 9 yhteensä ja sitten yksi tommonen. Aloitetaan näistä 25K-paketeista. Ja en muista, onko saanut oikeastaan yhtään mitään näistä All Stars-pakoista koskaan. No. Tota noin. No, Crawfordia nyt ei viitti pikamyydä. Otetaan se. Vucinevic voidaan pikamyydä, koska siitä nyt ei kukaan mitään varmastikaan maksa. Toi Taylor Hall nyt pääsee säälistä tonne kokoelmiin. Eipä sekään nyt varmasti ole kuin 6-7 tonnin lappu. No niin, Backstromin Niklas. 90 kuitenkin. Tuleeko muuta? Ja antoi sitten ton Pavelski. Siis, ai hitto, tää on niin... Tää jotenkin musta tuntuu, että EA tekee tätä ihan piruuttaan, että aina kun vaihtuu evot, oli sitten ihan sama, että mitä evoja siellä on, niin sä saat normilapun tai sit sä saat viikon joukkuekortin tai jonkun. Ei kirveelläkään tule sitä evoa, siis toi on oikeesti jännä juttu. Joo. Pavelskiakaan en oo saanut, no, ihan, sanotaan, että ihan muutaman kerran on saanut vaan niin kuin paketeista Pavelskin normikortin ja on aika paljon avannut. Jotenkin ihmetyttää, että se saman tien tulee sitten peruslappuna, kun siitä se evo olisi, mutta no, ei maha mitään. Fredrik Andersen jääkortti, kas kun ei antanut tuota Hellebuckia sieltä. Rantasen Mikko meiltä löytyy, joten se voidaan nyt pikamyydä, vaikka se on suomalainen. Tuntuu vähän surulliselta kyllä, no, suomalainen pikamyydä, mutta siitä otetaan 9 tonnia ja noin lähetetään kokoelmiin. Elikkä me ollaan saatu, no, pari tuommoista 90 jääkorttia. Ei ne kauheasti lämmitä. Pieter Angelo. Cam Fowler, Mark Stone, joo. No. Siitä vaan vedetään pikamyynnillä noin ja lähetetään toi Pietar Angelo nyt tonne ihan huvikseen. Ei sitä mitään varmastikaan myymälläkään saa, mutta... Kuitenkin. Lusikka, Debrin Katti, Aikeli ja Mark Scheifele. No joo. Aika heikkojahan nää kyllä on, kieltämättä. 4 25K pakkaa jäljellä ja sit yksi tommonen 50 tonnin. Thomas Vanekki, Tyler Bozak, Hertteli. Vielä yksi 83. Tulisko? No, John Klingberg. Näin. No, väärä nappula. Noin, pikamyy. Noin kokoelmiin. Antais nyt yhden jonkun. Jonkun hyvän räpsyn sieltä. Vaikka tommosen jonkun All Stars-kortin. Johnny Hockey. Siitä jossain vaiheessa sai normikorttinakin.
Aika paljon. No, Tarasenko tällä hetkellä parhaimpana. Ja niin kuin aikaisemmin sanoin, niin eihän olla jääkorteilla kyllä arvoa. Säästetään toi Johnny Hoki nyt. Mutta kuitenkin 91. En tiedä sitten nouseeko noilla jääkorteilla arvo sen jälkeen, kun niitä ei enää setin kautta voi tehdä. Toisaalta vähän tuntuu, että miksi niillä nousisi, koska jengi on niitä kumminkin tehnyt sen reilu kuukauden, kun ne nyt oli, vai miten ne oli, en muista. Sarppi Saadi. Anna nyt se keini vielä sieltä sitten. Sattenkirk. Wow. Wow, wow, wow. Spetsaaja. No. Ne piti pikaa myydä. No, ne nyt meni omaan kokoelmaan, ei maha mitään. Sitten viimeinen 25 kon pakka. Flöri tulee sieltä. Nashville paitaa. Mitä muuta? Kulta Mikke Drew Doughty. Nonni. Ja Ekman Larssoni. No. Heitetään se Mikkekin nyt pikamyynnillä, koska meillä se on, niin turhapa niitä on hamstarata sinne. Ja sitten 50 tonnin pakka, ja annan nyt sieltä joku tommonen All Stars. Mä sain silloin, oliko se ensimmäisenä vai toisena päivänä, kun ne tuli noin All Stars pelaajat, niin sen Voracekin. Se oli aika hyvä, siitä sai 400 tonnia. Näyttää aika sen heikolta. Come on, no Tarasenko tulee nyt uudemman kerran, tulee normikorttina. Anna joku erikoiskortti. Kiitos. Roman Josi. Mrazekki. Fowler uudestaan. Ja Chris Kreider. Ai, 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 ai. No, onneksi me ei näistä pakoista mitään maksettu. Meinaan, jos nämä olisi vaikka ostanut rahalla nämä paketit, niin ai että. Kyllä olisi varmaan syönyt miestä oikeasti rotan lailla. Mut jees, Box, eipä tässä tähän videoon nytten kummempia. Pitää lähteä syömään. Työpäivä on ohi ja muutenkin vähän kattelemaan systeemejä kondikseen. Mutta eipä mitään, mä koitan pelivideoon värkkäillä. Mulla on muutamia erilaisia noita joukkueita. Tuolla olisi Suomi-tiimiä ja sitten on Full Havksi-tiimi ja mitä kaikkea mulla on, mutta jommalla kummalla mä todennäköisesti tuun pelaamaan, niin kommentoikaa vaikka tuohon alas, haluatteko, että pelataan Havksi-tiimillä vai pelataanko Suomi-tiimillä. Nähdään taas, morjens.